Huomenta internet-ihmiset. Kello on 8:15, koska mä oon menossa kohta töihin. Tää on nyt se video, mistä mä puhuin, että mä aloittaisin tekemään, tai no joskus silloin tällöin tekisin näitä videoita. Mä en oo hirveästi suunnitellut, että mitä mä tähän puhun. Sen takia vähän tökkii puhe. Oisko kiva, jos mä alkaisin vlogaamaan? Voi laittaa tonne kommentteja. Kyllä sinä voi laittaa kommentteja ihan varmasti. Jos ei voi, niin mä teen sen silleen, että sinä voi laittaa kommentteja. Mutta täällä minä juon kahvia, koska kahvi herättää aamulla ja se on hyvä, että on hereillä töissä, varsinkin kun on 7-vuotiaiden lasten kanssa töissä. Joo, mä tossa äsken soitin mun kampaajalle, että olisiko mahdollista, että mä saisin uuden värin mun päähän. Anteeksi, mulla kädet väsyy, niin tehdäänpä tämmönen ratkaisu. Näin. Eli niin, mun kummitytöjen kampaaja. Mä oon saanut aina kaikki ilmaiseksi. Tai sitten, että se ei ota täyttä hintaa. Nytten mä en halua viedä maksavilta asiakkaita aikaa. Niin sen takia mä oon värjännyt aika lailla melkein aina kotona, koska mä tiedän, että äiti osaa tehdä hyvin. Tässä näkyy tosi huonosti. Olisiko tässä missään parempi valoa? No tässä on. Ihanat sotkut tuolta näkyy. Tämmönen väri mulla on nytten päässä. Mä en oo värinyt tätä puoleen vuoteen, joten tää on aika lailla... Tää on mun normaali väri. Joo, tää tuu tehoksaamaan, jos mä alan vlogaamaan, että mä sönkkään. Ja pahasti. Joo, tänään olisi tarkoitus värjätä, tai huomenna, koska meillä on keskiviikkona koulussa koulukuvaus. Jee! Ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa, tai sitten ihan toisena päivänä, riippuen, että värjäänkö mä sen tukan tänään vai mikä päivä. Mutta ei mulla muuta. Moikka! No niin, moikka taas. No nyt on uusi väri päässä. Tällainen. Se näyttää tosi paljon vaaleammalta nyt tässä ruudussa, mutta se on oikeasti aika tumma. Mä oon nyt tosiaan siis ilman meikkiä, koska kävin suihkussa samalla. Tällainen väri tuli. Tykkään itse ihan hirveästi, koska tummaruskea on kyllä selvästikin mun väri. Mitäs muuta? Me ollaan nyt mun huoneessa täällä. Anteeksi, mä katson taas sitä ruutua, kun se pitäisi ottaa pois, mutta kun se on niin helppo olla tässä. Mutta niin, mä oon täällä mun huoneessa. Tehdään tämmönen. Tämmönen. Joo. Hienoa, mun huone on aika pieni. Mä voisin itse asiassa näyttää vähän sen tätä mun huonetta joskus joka toisella kerralla. Mutta Mutta mä saan koko ajan muuttaa kun mä editoin sitä videota jo nyt. Niin, mä haluaisin mä sanon muuttaa ihan älyttömän paljon. mä voisin näyttää Laitan teidät tuohon sängylle. Mä voisin nyt näyttää, kun mulla on nää sormukset. Näkyy. Joo. Mä ostin nämä 2 eilen. Mä tosiaan halusin ostaa uudet sormukset, kun mulla on alun perin ollut tämä. Mä oon näyttänyt tätä jo mun blogissakin. Kuvaan tästä. Mut joo, mä oon alkanut nyt käyttää ihan hirveästi sormuksia. Niin kuin näkyy näin. No hirveästi ja hirveästi. Mulla meni hukkaan yksi mun lempisormuksista, se kissaeläinsormus, mikä mulla on. Oon näyttänyt blogissa senkin, mutta mä tykkään ihan hirveästi tosta mun ristisormuksesta. Tämä. Se on tämmönen 2 sormen mentävä, mutta tykkään tästä ihan hirveästi. Ei mulla muuta. Nähdään ensi kerralla. Moikka!